Onneksi ei ole viikkoon tullut mitään murhia tai sellaisia. Niin. Ei olekaan. Se on mun mielestä iso ihme, sillä yleensähän täällä tapahtuu aina jotain, koska LPS on aika suosittu paikka ja siellä on monta murhaajaa. No, kuitenkin. Hetkonen, tuli soitto. Minä menen vastaamaan. Kuka siellä soitti? Siellä soitti ai, soikin vain kahvi. Ääni. Mä menen ainakin kahvitauolle. Mä kaipaan sitä. Okei. Mitäs te siitä töllötätte? Apua. Mä menen. Mä voin mennä tähystelemään, jos joku soittaa vahingossa. Mä menisin. Yksi tällainen kilsu. Tuutko pöytää? Joo, kyllä. Se on ihan hyvä, ettei ole tullut murhia, koska niitä oli silloin viime vuonna aika paljon. No niin olikin. Tältä vuodelta on tullut vasta 4 murhaa. Tani ei tykkää tästä. Niin. Sani pois pöydältä. Ja sitten esimerkiksi... Joo. No. Mepä voidaan olla täällä rauhassa ihan. Niinpä. Mennäänkö ulos syömään? Joo, menen. Hyvä, ettei ole tullut koskaan kestäisi niitä. Miksi et kestäisi? No tiedäthän, silloin viime mökillä kidnappausta Joo. ja löydettiin niin. Niin, no joo. Mutta nytten... on hiljaisempaa. Niin, hiljaisempaa se on ihanaa. Mutta joskus kyllä kyllästyttää, että täällä ei tapahdu mitään, koska silloinhan meidän työpaikka on ihan turha. No mutta silti se on hyvä silti, että täällä tapahdu murhia. Ja periaatteiden mukaan joo. Koska sille, jos tässä kaupungissa tapahtuisi yhtäkään murhaa, niin tää koko meidän paikka lopetettaisiin. Ja mehän ei sitä kaivata. Ei niin. Niin. Mutta silti minä vähän epäröin tätä päivää. Tää päivä tuoksui aamulla tosi vaaralliselta. Niin, tuoksu. Joo, tänään. Mut onneksi se ei aina, koska kyllä mä oon tällä viikolla aika montakin kertaa haistanut tuollaista, mutta Mäkin. mä joskus luulen, että tuollainen voi meinata sarjamurhaa, mutta en mä usko. Koska sarjamurhaajat, kaikki ne pahimmat on otettu jo kiinni. Niin on. Ja ne on päässyt pois, mutta ne onkin jo kilttejä. Mä muistan sen, kun me napattiin se siellä, kun me käytiin Los Angelesissa. Niin. Mä muistan, kun me napattiin se... Ei kun Los Petlesissä. Ai niin, Los Angelesissa. Niin mä muistan, kun me napattiin se... Oliko se toi, mikä oli olettamassa huumeita? Niin. Tai sitten muistatko, kun me käytiin Hollywoodissa, niin sielläkin oli tosi villiä menoa. Niin oli. No, mutta täällä ei ollut yhtään. Kyllä täälläkin on joskus villiä menoa. Niin, mutta ei nyt ollut. Niinpä, nyt ei ole ollut pitkin aikoihin. Mennäänkö muuten takaisin sinne? Joo. Voidaan käydä katsomassa karttoja. Joo, mä käyn. Tuu mun mukaan. Joo, tuun. Tarjoaja ottaa ne pois. Isä, äiti, miksi meidän on pakko mennä mökille? No kuule, me mennään. Se on meidän toinen kotimme. Mun mielestä mökki on sellainen, missä pidetään hauskaa. Ja nyt on muuten kesä. Niin. Ja mä olin sovinnut, että mä olisin mun kavereitten kanssa.
Me ollaan jo perillä, mennään jo pois. No, avatkaa te ensin nyt se ovi, pöhköt. Oota, ei vielä, odotetaan muita. Mut vois avata kyllä oven, älä vielä. Apua. Ja kuka jätti auton tohon keskelle tietä melkein? Ok, menkää te ensin, mä vien tän auton. Äiti, onks kellään monta? Isällä on. Ai niin. Au. No niin. Täällä on meidän kännykkä. Tässä on tää heti. Kamera se on. Ai. Jäitä. Mä otan tän sisko saanut kuvalhalla. Jaa. Sisko kyllä rakastaa olla ulkona, koska siellä on haamuja. Niin. Sisko jaetaan sitten Peti. Ai sä haluat nukkua haamujen seurassa. Niin. Mä voisin sanoa, että ne haamut vihaa melkein kaikkia, jopa minua. Ne kiusaa minua illalla. Oletko varma? Että haluat kummituksia sun mieleesi? Äläpäs kuule. Lopettakaa toi riitely. Niin. Sisko nukkuu ylhäällä, sä saat nukkua tässä. Jaha. Vieressä. Tai sit sä saat olla täällä, koska sä voit nukkua vaikka ylhäällä tai Mä saan nukkua kokossa. Hyvä. Pappa on parempi kuin saisi. Eikä mä kameran mun. Tää on hyvä. Ja ok, no mä kävin mun sulhaseni kanssa. Me varmaan nukutaan tässä yhteispelissä. Joo, Nukkumaan jo, koska on jo ilta. Mutta sori, mun pitää laittaa tätä systeri, koska sä on muistat, että se on ainoa tie päästä ylös. Ai. No, mennään. Ei väsytään. Ihanaa. Minä joku jalhaalla. Pitää päästä pissaan. Onko meillä pissaata? Voisin sitä ottaa sen kuviakin. Nyt nukkumaan. Me mennään huomenna vuoristolle. Siellä on tosi paljon kuvia. Ja kamera muuten pitää ladata. Mä vien sen laturille. Vie. Eli siis oli tosi pimeä yö. Ja kukaan ei edes aavistanut mistään, että juuri tänä iltana mökin kylälle alkaisi tulemaan vaaroja. Kaikki vain ajattelivat hyviä asioita, ei koskaan pahoja. Mutta vasta ensimmäistä kertaa kissaneiti halusi kostaa koirille. No niin. Tällä kertaa tämä onnistuu. Onneksi kaikki nukkuu. Mä tarkistin sen jo. Tai jo viesi. Toivottavasti äiti iskeillä. Mä menen täällä. Katsotaan, että puistuttaa. No niin. Hei, mikä tuo oli? Varmaan jotain. Mennään katsomaan. Kuka katsoo? Se oli Ullakolta. Sisko voi. Hei sisko, tarkista, mikäs Ullakon ääni oli. Ok, onneksi en ollut vielä uneksissa tai olisi suuttunut teille. Muut voitte jatkaa jo nukkumista. Ok. Jatketaan me sitten. Ai moi. No moi. Haluatko sitä elää vai mieluummin kuolla? Kysyn sinulta. No, ehkä minä haluaisin mieluummin elää. Ok. Laita silmät kiinni, vie sinut maailman parhaaseen paikkaan, koska mä tiedän, että sinä vihaat tätä mökkiä, vai niin? Eikö niin? Kyllä. Ok, laita silmäsi kiinni. Kyllä, mä laitan ne jo. Hyvä.
Nyt vain luota siihen, että sä tulet olemaan paratiisissa kohta. Älkää avaa silmiä ennen minun lupaani. Kyllä. Tämä nuori koira mietti, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu oikein. Hän ei ymmärtänyt vielä niin hyvin kaikkia tällaisia, ei kannata kuunnella vieraita. Hän ajatteli vain sitä, että hän pääsisi pois mökistä. Ei ajatellut yhtään, että oliko hän tuntematon vai ei. Ajatteli vain sitä, että pääsisi pois. Ja niin tämä tuntematon ja mysteerinen nainen hirtti hänet. Mutta kukaan ei näköjään aavistanut sitä. Paitsi ne, jotka huomasi sen aamulla. Tämä rohkea kissamurhaaja lähti pois. Niin mitä? Apua luoja sentään. Täällähän on oikein hirtetty. Mennään nopeasti pois, jos ambulanssi on päällä vielä. Tähän aikaan aamusta. Hän näyttää kuolleelta. Pitää soittaa. Soittakaa ambulanssi! He soittivat ja sanottiin, että heidän pitäisi odottaa 5 minuuttia, että he saisivat yhteyden ambulanssiin ja rikostutkijoihin. Tällä kertaa ambulanssi on mennyt lomalle, niin rikostutkijat joutui hoitaa koko hoivan. Heitä ei tietenkään haitannut, sillä uusi seikkailu alkoi. Tai niin, he kutsuvat sitä seikkailuksi. Oi, joku soittaa toimistolle. Haloo! Haloo. Haloo, kuka siellä? Täällä. Sinikka. Mistäs päin? Täältä. Mökinkylästä. Ok, onko teillä mitään tiettyä asiaa, että miksi te soitatte meille? Kun... Minä aamuna näin siikun ja roikkui jossain hirviksistä yhdessä tuolta hänen ullakoltaan. Ok. Me tullaan sinne mahdollisimman nopeasti. Se varmaan tiedätte, että täältä keskustasta se on pitkä matka, mutta kyllä me ehditään sinne mahdollisimman nopeasti. Ok, me tullaan sinne 0,5 tunnin kuluttua. Odottakaa hetki. Tutkijat, hoi. Hei, tehän ette sinne mukaan tule. Te odotatte täällä. Te voitte vaikka käydä kahvella ilmaisilla tällä kertaa. Okei, näin. Hyvä. Minä katsomaan mitä hän on. Mä laitan oven kiinni, mennään heti nopeasti autoon. Siis ihan sairaan nopeasti. Missä auto on? Oota, mä etsin mun avaimia, niin mä en löydä niitä. Mä en löydä mun auton avaimia. Ottakaa. Ai niin, tässä. Tässä ne on. Huh. Mä vihaan näitä ovia. En halua olla uhri. Nyt se on auki ja nyt se on kiinni. Mennään. Auto ajoi tosi nopeaa vauhtia. He menivät täyttä vauhtia, koska he olivat poliisia. Vihdoinkin ollaan perillä. Pitkä matka, mutta aina palkkio siitä. Hypätään vaikka autosta pois. Täällä SCI rikostutkijoita.